vaan hybriditilaisuudessa, eli meillä on täällä läsnäolijoita, lämpimästi tervetuloa, ja myös edessä hyvin paljon osallistujia, eli lämpimästi tervetuloa myös sinne suuntaan. Koska näin on, niin toivotaan, että jos voitte etäyhteydellä pitää mikrofoneja kiinni silloin, kun kuuntelette, niin ei tule mitään sellaista ylimääräistä häiriötä, mutta tämä on vissit nyt etäkaudella jo ihan tuttua juttua, mutta muistutan kuitenkin. Ja sitten jos haluaa puheenvuoroa, niin siellä on siinä Google Meetissä alalaidassa keskellä sellainen kämmenen symboli, niin sitä kun klikkaa, niin sieltä saa erilaisia reaktioita esiin, ja yksi niistä on tämä, että haluaa nostaa käden, raise hand, niin sen voi sitten virtuaalisesti tehdä. Ja tämä sama hommeli toimii myös täällä läsnäpuolella. Teidän ei tarvitse nappeja etsiä mistään, mutta ihan vaan niin kuin käsi ylös, niin saadaan tämä sujuvasti etenemään. Meillä on tosiaan Raimo Tengvall on tuolla meidän streamaus master, eli vanhempi asiantuntija Forum Virium Helsingistä, mutta nyt tekee myös tätä työtä. Ja sitten chatissa etäyhteydellä myös Eetu Ryynänen paikalla on siellä teidän apuna. Ja myös Tanja Lahti täällä meidän päässä HRI:stä. Mutta tämän halusin vain sanoa, koska nämä nimet ei nyt tule näissä puheenvuoroissa välttämättä esiin. Mutta pikemmittä puheitta, Hami, tuletko? Ja mikrofoni on tässä. Me laitetaan sekin. No, menikö se päälle? No, ilman muuta. Joo. No, tuu tähän sitten seisoo mun viereen, Joni. Eli tosiaan meillä on ohjelma, joka jakaantuu kolmeen osaan. Tämä ensimmäinen osio näkyy tässä. Nämä aikaviittaukset on niin kuin aika viitteellisiä, niin kuin huomaatte, niin me ollaan nyt pikkasen jo liuuttu, mutta pääsääntöisesti siis alkaa tervetuloa puheenvuorolla. Sitten kerrotaan ja taustatetaan teille hieman tästä Liidi2-hankkeesta, eli nyt se niin kuin viitekehys, minkä takia tämä tilaisuus on tämän muotoinen kuin se on. Ja sitten meiltä Juho-Pekka Virtanen kertoo digitaalisesta kaksosesta. Hän on meillä digitaalisen kaksosen tuoteomistaja ja nyt sitten erityisesti tässä liikkumisen kontekstissa. Eli ei tietystikään yhtä ainutta digitaalista kaksosta, vaan niitähän on useita. Mutta nyt sitten, ole hyvä. Yes, kiitos. Kuuluuko nyt ääni? Kuuluu. Yes, hyvä. Eli mukavaa iltapäivää kaikille ja tervetuloa minunkin puolesta tähän tapahtumaan. Mun nimi on Hami Kekkonen. Mä työskentelen Helsingin kaupungilla pääkaupunkiseudun kaupunkien yhteisessä avoimen datan palvelussa Helsinki Region Infoserissä. Ja ihan tähän alkuun haluan, ennen kuin mennään varsinaiseen asiaan, niin kertoa tästä avoimen datan palvelusta pikkasen. Eli tosiaan tämä HRI on pääkaupunkiseudun 4 kaupungin yhteinen avoimen datan palvelu. Ja verkkosivut löytyy osoitteesta hri.fi. Ja tuolta sivustolta löytyy paitsi kaikki avoimet datat, mitä nämä 4 kaupunkia on, ja sitten seudulliset kuntayhtymät on julkaissut, niin myös erilaisia datan hyödyntämisesimerkkejä, mihin eri tahot on sitä avointa dataa käyttänyt. Ja sitten uutisointia, blogikirjoituksia pääkaupunkiseudun avoimen dataan liittyen, ja ohjeita niin datan avaajille kuin datan hyödyntäjillekin. Meillä HRI:ssa on periaatteessa 2 päätehtävää, että me autetaan datan avaajia sinne datan avausprosessissa ja sen lisäksi edistetään avoimen datan hyödyntämistä. Ja käytännössä meidän HRI-tiimin, mun ja kollegoineni Tanja Lahden ja Juho Antikaisen työ on aika pitkälti viestintää. Me järjestetään kaupunkien työntekijöille koulutuksia avoimen datan, mitä avoin data on ja miten dataa avataan. Ja sitten tarvittaessa autetaan ihan yksittäistäkin datan avaajaa ja myös datan hyödyntäjiä etsimään ja löytämään sitä dataa, mitä he tarvitsevat. Ja otetaan mieluusti vastaan ihan datatoiveitakin.
Ja sitten hyödyntämisen edistämisen puolella me muun muassa järjestetään näitä kehittäjätapaamisia 4-6 kertaa vuodessa ja sitten tehdään yhteistyötä korkeakoulujen kanssa. HR-palvelu täyttää tänä keväänä jo 12 vuotta. Me pitkään ollaan tehty tätä avaamisen työtä, mutta vieläkään ei olla siinä tilanteessa, että kaikki julkinen data olisi avointa dataa, eli meidän työ jatkuu edelleen. Ja kaupungithan toimii hyvin laajalti vähän niin kuin elämän kaikilla osa-alueilla ja sen myötä myös avointa dataa on saatavilla hyvin, hyvin laajalti ja hyvin erityyppistä dataa. Et tässä kun katsoo näitä kategorioittain, mitä nyt pääkaupunkiseudulla ollaan dataa avattu, niin eniten on avattu karttoja ja paikkatietoa ja sitten väestöön liittyvää tilastotietoa. Ja jos tuolta hr.fi-sivustolta hakee sitten ihan päivän teemalla talvikunnossapito hakusanalla esimerkiksi, niin sieltä löytyy paitsi nämä datat, mitä tässä on tänään esillä, niin tämmöistä vähän vastaavan tyyppistä aurausdataa myös Espoon kaupungilta. Ja sitten Helsingin kaupungilta löytyy myös muun muassa noita talvikunnossapitoon luokkia, kun on se oikea sana yleisten alueiden rekisterin kautta. Ja niin kuin tuossa sanoin, niin järjestetään näitä HR Loves Developers-tapahtumia joku viitisen kertaa vuodessa suunnilleen. Ja nyt korona-aikaan ollaan järjestetty ihan, tai koronasta eteenpäin ollaan järjestetty pelkästään etänä niitä. Ja tämä on nyt ensimmäinen kerta, kun päästään näkemäänkin ihmisiä pitkästä aikaa. Tosi mukava nyt, että onnistuu. Ja tämä on nyt tämän kevään ensimmäinen tapahtuma, mikä tässä Viriumin kanssa yhteistyössä järjestetään. Ja loppukevään tapahtumat on vielä suunnitteilla, mutta aikanaan niistä tulee sitten tietoa muun muassa hr.fi-sivustolle. Kannattaa ryhtyä seuraamaan, että sitä kautta saa tilattua esimerkiksi meidän uutiskirja, missä kanssa tiedotetaan näistä tapahtumista. Mutta pidemmittä puheitta. Tervetuloa kaikille niin läsnä kuin etänä oleville. Ja päästetään Helmi sitten seuraavaksi. Takaisin linjalle. Laita vaan joo, sit pois päältä. Ota vaan, joo. Ja tosiaan tämä oli hirveän ihana niin kun, tilaisuus meille myös siinä mielessä, että kun Hami oli yhteydessä tästä, että on tällaisia teemoja ehkä vähän hahmoteltu. Teillä oli talviteemaa jo viime vuoden puolella ja sitten siellä loppuvuoteen valikoitu tämä tekoäly. Ja sitten meillä oli tällainen hackathon juuri tulossa ja me tiedettiin, että sieltä tähän liittyen nyt sitten varmasti dataan ja myös kehittäjäyhteisölle halutaan kertoa tästä hankkeesta, niin tämä yhteistyömahdollisuus oli ihan upea, että kiitos siitä kovasti vielä teille HRI:ssä, että tämä onnistui. Mutta mä ajattelin, että mä kertoisin pikkasen tästä hankkeesta, eli Liidi 2, liikkumisen digitaalinen kaksonen palveluiden mahdollistajana. Se on hurjan pitkä nimi, mä joka kerta takeltelen siinä, kun mä sanon sen, ja vähän siitä, että miten se liittyy dataan. Ja tosiaan meillä on täällä nyt kummatkin projektipäälliköt, eli on minä Helmi Tuori Forum Viriumista ja Toni Liikamaa Staralta. En sulle antanut edes mikrofonia. Reilu meininki. Ja pahoittelut, etten tajunnut esitellä itseni tosiaan tuossa alussa. En tiedä, mikä torstaipäivän vibe nyt on käynnissä, mutta on vähän tällaista. Tosiaan tämä hanke on 2-vuotinen ja tämä alkoi jo 21 elokuussa. Ja erinäisten monivaiheisten tapahtumasarjojen seurauksena sitten meillä on hankehenkilökunta jonkin verran tässä matkalla vaihtunut ja nyt tämä viimeisin sakki on tehnyt töitä urakalla sitten kesäkuusta eteenpäin. Ja niinpä meillä onkin ollut todella iso vaihde päällä, eli ollaan pistetty niin sanotusti tuulemaan. Meillä on siis Forum Virium ja Stara, me ollaan kumppanit tässä. Forum Virium on koordinoija vastuussa ja Stara on sitten merkittävä kumppani, koska kuten tämän päivän aikana tuutte kuulemaan, niin,
niin tässä työssä nyt case-esimerkkinä ja merkittävänä niin kuin datan lähteenä toimii. Ja tosiaan ollaan EAKR ja React taustasta rahoitusta, joka myöskin sitten viittaa hyvin siihen digitaalisiin kaksosiin, koska tämä React on niin kuin elpymisrahaa ja tässä oli niin kuin tämä hanke tavallaan saanut pontimensa myös siitä, että miten saadaan keinoja ja välineitä kaupungeille kasvattaa omaa reagointikyvykkyyttään tällaisissa muutostilanteissa, jota esimerkiksi joku pandemia voi aiheuttaa, mutta syytähän on monia. Ja digitaaliset kaksoset, niin kuin JP tulee myöhemmin teille avaamaan, niin ne on yksi merkittävä innovaatio niin sanotusti tällä ennakoinnin ja skenaariotyön saralla. Tavoitteista sen verran, että meillä on tosiaan ei enempää eikä vähempää kuin tavoitteena luoda malli. Mä ehkä puhun siitä enemmän sillä, että me luodaan hahmoa liikkumisen digitaaliselle kaksoselle, että sehän ei ole mikään sellainen kiinteä järjestelmä, vaan ajatuksena on se, että se muodostuu erilaisista datalähteistä, datavirroista, joita voidaan sitten yhdistellä ja sen avulla saada jotain viisautta, joko tulevaa tai sitten ihan lähitulevaisuutta ajatellen, ihan konkreettisia suunnittelun tukena tai sitten jotain tällaista niin kuin strategisemman tason pohdintaa. Kaikkeen siihen tarvitaan dataa ja dataa, joka sitten muotoutuu pikkuhiljaa tiedoksi. Meidän on määrä tunnistaa keskeisiä datalähteitä, joita liittyy tähän liikkumisen digitaaliseen kaksoseen erityisesti. Me pilotoidaan uusia datankeruumenetelmiä, mallinnetaan käyttöön saattamisen prosesseja, eli sitä, miten sitä dataa voidaan sitten hyödyntää sekä kaupunkiorganisaation sisällä, kaupunkien välillä, että kaupunkien ja yritysten yhteistyössä tai yritysten toimesta ihan ilman mitään yhteistyötä. Yksi keskeinen asia tässä on myös innovatiivisen hankinnan mallin kehittäminen ja siinä lähinnä se, että löydetään tähän datakulmaan sellainen valkoinen alue, joka olisi syytä jotenkin mallintaa tai määritellä niin, että jatkossa samantyyppiset hankinnat tai hankintakentän ilmiöt olisi helpommin hallittavissa. Mut siinä meillä onkin tekemistä ja se on niin kuin nyt tämän kevään sellaista tavoitetta. Tärkeää tässä on se, että luotaisiin uusia avauksia yrityksille, mutta myös saataisiin tietoisuus kasvamaan sekä kaupungin sisällä, yksiköiden sisällä sen datan merkityksestä ja potentiaalisesta toiminnan kehityksen kohdalla, mutta myös sitten esimerkiksi juuri yritysten kautta, mitä uusia palveluita voisi sen datan pohjalta luoda. Ja sen takia myös järjestetään näitä tällaisia tilaisuuksia, koska hirveän mielellään kuullaan sitten niitä tarpeita. Täälläkin on nyt yleisön seassa tiedän, että on edustajia erilaisista tahoista, joilla on ihan tarkka käsitys tavallaan sellaisista täsmätarpeista, mitä voisi jollain palvelulla esimerkiksi sitten ratkaista. Näitä on tosi kiinnostava kuulla. Vielä vähän toimenpiteistä, eli kaikki tavoitteethan on hankkeessa aina hirveän hienoja, korkealentoisia, hyvin kirjoitettuja ja sitten kun niitä lähdetään ratkomaan, niin sitten pitää keksiä, että miten käytännössä se tapahtuu. Meillä koko tämän hankekauden läpi kulkee punaisena lankana tällainen määrittelytyö, eli juuri se mallinnus ja prosessien kuvaaminen, mistä äsken puhuin. Sitä tehdään asiantuntijatyönä, eli ihan meidän Forum Viriumin ja kaupungin yksiköiden asiantuntijoiden voimin, mutta myös sitten työpaja- ja verkostotilaisuuksien kautta kasvatetaan tietoisuutta, omaa tietoisuuttamme, mutta myös sitten osallistujien tietoisuutta siitä, että mistä voisi olla kyse ja miten me voitaisiin edesauttaa sitä, että tällaista digitaalista kaksosta voisi hyödyntää mahdollisimman paljon jatkossa. Hackathon, jonka mä mainitsin jo tuossa alussa, on yksi sellainen virstanpylväs. Se oli viime vuoden marraskuussa. Siitä kuulette tarkemmin päivän puheenvuoroissa vielä. Mä en mene siihen sen tarkemmin nyt tässä. Kokeiluhaut on yksi, eli tällainen Forum Viriuminkin hyvin voimakkaasti ajama niin kuin kevyemmän kokeilevan hankinnan malli, jossa avataan jonkinnäköisiä haasteita, muotoillaan ne ja yritykset ja toimijat voivat sitten
osallistua siihen tarjouksella, miten he lähtisivät ratkaisemaan jotain. Ja se on meillä nyt käynnissä. En pysty siitä niin kuin sisällöllisesti muuta sanomaan muuta kuin, että prosessi on siis kesken vielä, valintaprosessi. Mutta siinä oli kaksi hakua, Staran liikkuva kalusto IoT-alustana ja sitten toisaalta kaupunkiympäristö IoT-alustana. Ja siinä tietysti ajatuksena vähän se, että saadaan niin kuin lomitettua sitä tietoa, mikä se on, kun on kiinteässä rakenteessa kiinni jotain tai sitten liikkuvassa ja minkä tyyppistä dataa sieltä saadaan. Ja toisaalta se, että miten tällaisista alustaratkaisuista tai asennuksista saisi mahdollisimman niin kuin kaupungin laajuiset. Et se meillä on tässä koko hankkeessa niin kuin tavoitteena edesauttaa sellaista, että jokainen ei aina tule sen oman piuhan ja kilkkeen kanssa, vaan että löydettäisiin joku sellainen helppokäyttöinen ratkaisu tai tapa. Ja tosiaan sitten tuo innovatiivisen hankinnan mallinnus, niin siihenkin sisältyy sitten tällainen kevyt pilotti, joka vielä saadaan tehtyä. Ja innovatiivisen hankinnan mallinnuksen osalta koko ajan vilkaisen tänne takaoikealle, koska tosiaan kollegani Toni, joka ilman mikrofonia tuossa käväs, niin hän vastaa siitä kokonaisuudesta. Niin se, nämä on niitä keskeisiä toimenpiteitä, mitä nyt on käynnissä. Ja tässä vielä tämä erittäin vaikuttava. Tämä on meidän kollega Aaron Koskela tehnyt, nyt ei valitettavasti päässyt paikalle tähän tilaisuuteen, mutta lähetti kaikille terveisiä. Eli tässä näkyy niitä kaikkea, mitä tässä hankkeessa nyt on tämän vuoden aikana. Eli siitä viime kesäkuusta sitten nyt tämän vuoden kesäkuuhun niin määrä tapahtua. Siellä on UltraHack, eli hackathon. Siellä näkyy nämä meidän kokeiluhaut. Sitten myös tämän päivän tapahtuma, joka on hyvin tärkeä meille verkostotilaisuutena ja tällaisen informaation jakamisen tilaisuutena ja keskustelun avauksena. Ja sitten siellä on tuollaisia pieniä pylpyröitä merkkaamassa myös sitä, että työpajoja toivottavasti ennätämme saada lisää verkostotilaisuuksia. Ne on nyt suunnitteilla kevään osalta. Aikaa tietysti käy koskaan liikaa, mutta yritetään saada hyviä tilaisuuksia niin, että kaikki osapuolet sitten kokevat, että saavat niistä jotain. Tuo QR-koodi tuolla johtaa meidän hankesivulle. Mutta tämä oli nyt johdantona tähän hankkeeseen. Ja nyt jos saan pyytää Juho-Pekka Virtanen ja Hami antaa mikrofonin. Laita se siitä tuolta. Noin. No niin, toimisikohan nyt? Ehkä. Aika hiljaiselta tuntuu vielä. Kokeile uudestaan painaa sitä. On se päällä. No niin, joo. Yes, joo. Kiitoksia. Oikein hyvää iltapäivää kaikille. Tosiaan Juho-Pekka Virtanen, Forum Virium Helsingiltä. Toimin teknisenä asiantuntijana ja Digikaksosen tuoteomistajan nimikkeenä. Vähän tässä paikkailen samalla myös kollegaani Aaronia, joka oli estynyt tänne tulemaan. Hän on meillä vahvemmin tässä liikkumisen puolella, niin katsotaan, että miten tässä käy. Tämän lyhyehkön presiksen tavoite on oikeastaan vähän niin kuin lähteä kartoittelemaan tätä digikaksosten kaupungissa liikkumisen ja sitten niin kuin datan välistä maastoa. Et jotenkin tänne kolmion keskelle tähtäämme nyt. Mä lähden tähän tämän digikaksosen kautta. Tällä lyhyesti. Digitaalinen kaksonen on kauhean kiva termi, sen ongelma vaan on se, että sillä ei ole täsmällistä määritelmää, jonka takia jos me puhutaan vähän eri firmojen, tutkijoiden tai ihmisten kanssa, me saadaan vähän erilaisia speksejä sille, että mikä nyt oikeastaan sit on digital twin. Ja ehkä se on vakiintuneimmillaan kuitenkin tuolla valmistavassa teollisuudessa, eli jos me ollaan tekemässä jotakin monimutkaista mekaanista vimpainta, autoa, paperitehdasta tai sen sellaisia, niin on ihan vissi teollistalouden motivaatio, että mallinnetaan se ennen kuin tehdään se, pyritään simuloimaan sen toimintaa ja sitten kun se on ajossa, niin sensoridatan perusteella katsotaan, että toimiiko se, käyttäytyykö se odotetusti vai onko jotain optimoitavissa vielä. Eli ihan niin kuin
tuntuu järkevältä toiminnalta. Ja tämän muotoisenahan se on ollut olemassa jo kymmeniä vuosia, että tämä on niin kuin tehty. Sitten jos me mietitään kaupunkia, niin kaupunki on kuitenkin hiukan monimutkaisempi olio. Sillä tavalla, että kaupunki ei ole kone, jota me oltaisiin puhtaasti optimoimassa. Ja tosi monet kaupungin prosesseistahan on pohjimmiltaan ihmisiä ja ihmisten prosesseja, ihmisten toimintaa. Eli jos me lähdetään ihan puhtaalla tällaisella niin kuin mekaanisen optimoinnin linjalla, niin aika pieni alue me sitä kaupungista pystytään kattamaan. Meidän on pakko ottaa sinne mukaan tämä niin kuin sosiaalinen ulottuvuus. Mitä tämä sitten tarkoittaa teknisesti, tämä ajatus, että me halutaan laajentaa tuonne päin, niin se oikeastaan meinaa sitä, että tämä niin kuin kaupungin digikaksonen lakkaa onnistumasta tällaisena monoliittisena järjestelmänä. Eli jos me ajatellaan niin, että jos se määrittelytyö osoittautuu hyvin vaikeaksi, että mitkä ne lopulta on ne lähtödatat, mitä kaikkia toimintoja sen pitäisi tehdä, ja ketkä sitä lopulta käyttää. Tästä tulee hyvin hankala speksi kirjoittaa, ja mä väitän, että lopulta niin monimutkainen, että epäilen, että päästäänkö koskaan tekemiseen asti, jos sitä ajatellaan tälleen, että nyt tehdään yksi softa. Sen sijaan tätä täytyy, mä väitän, katsoa tälleen modulaarisena kokonaisuutena. Eli ajatella se niin, että meillä on erilaisia datalähteitä, standardoituja rajapintoja, joiden kautta se tieto liikkuu, voidaan rakentaa inkrementaalisesti niin kuin yksittäisiä pieniä palikoita, jotka sillä tiedolla jotain tekevät, tuottaa sellaisia näkymiä, joita kautta saadaan niitä hyötyjä, ja sillä lailla myös säilyttää tämä laajennettavuus tässä asiassa. Datan kannaltahan tämä tarkoittaa sitä, että kun meillä tulee uusia datoja saataville, tulee uusia tietolähteitä, olkoot ne sitten digitalisoituvia prosesseja tai ihan niin kuin raaempaa dataa, niin sitten meidän täytyy kehittää niitä palasia, joilla ne kytketään tähän isoon kokonaisuuteen pikkuhiljaa. Mut niin kuin tämän rakentamisen kannalta, niin nämä standardirajapinnat on se keskeinen teknologia. Ei kuitenkaan pidetä rajapintaluentoa tänään. Koitetaan päästä datasta kohti sitä kaupungin liikkumisen tapahtumista. Miten se nyt sitten tällä hetkellä on läsnä niissä kaupunkien digikaksosten alkuvaiheissa? Siellä on montakin reittiä. Meillähän on tietysti kaupunkitietomallinnus, 3D-kaupunkimallinnus toiselta nimeltään, vakiintunutta toimintaa myös Helsingissä. Tiedetään, että katuympäristöä voidaan siellä kaupunkitietomalleissa esittää. Tämä on ihan hyödyllistä vaikka suunnittelukäyttöön tai infranomaisuuden hallintaan. Kaupunkihan tällaisia rekistereitä toki jo pitää. Se, että ovatko ne vielä kaupunkimallin osa, eivät välttämättä, mutta se on ihan ilmeinen kehityssuunta. Sitten tiedetään, että kaupungissa liikennettä lasketaan erilaisilla järjestelmillä, sekä autoja että jalankulkijoita ja polkupyöräilijöitä. Nämä on ikään kuin reaaliaikaisia, lähes reaaliaikaisia datalähteitä jo. Osa niistä jo onkin avoimessa apissa. Eli voi mennä katsomaan, että montako autoa meni kehällä viimeisen vartin aikana. Tämä tieto löytyy, jos tarpeeksi hyvälle internettiin tiemme klikkaillaan. Ja sitten on tietysti tämmöisiä niin kuin olosuhteen kaltaisia asioita, jotka jo paikkatietoaineistona näyttäytyy. Eli meillä on kaupungissa, meillä on melua. Sitä on sekä analysoituna meluna että mitattuna meluna. Hiukkasia, ihmisvirtoja, kaikkea tällaista, jolla on sijainti. Ja näähän pikkuhiljaa rupeaa meille tulemaan myös paikkatiedoksi. Tämä tietysti herättää sen kysymyksen, että onko tämä kaupungin digikaksonen sitten tämmöinen niin kuin loputtomiin laajeneva pannukakku. Että me vaan liitetään siihen uutta ja uutta ja uutta. Ja tietysti ei välttämättä näin. Ja tämän takia mekin on tässä innovaatioyhtiön kontekstissa ruvettu pohtimaan, että onko lopulta niin, että on myös semmoisia aineistoja, mitkä on sitten jo hyvin spesifisti niin kuin liikkumiseen tai liikenteen hallintaan käyttöön, niin sitten me on ajateltu, että onko niin, että syntyy sitten tämmöinen erillinen kaupungin liikkumisen digitaalinen kaksonen, että helpottaako se meidän keskustelua ja helpottaako se meidän toimintaa, jos me ajatellaan näin. Ja tämähän on tietysti äärimmäisen relevantti kysymys myös LEADI2-hankkeen kannalta, ja tietysti sitä pyritään tässä
hankkeessa raapimaan. Mainostan myös hiljattain tästä aiheesta julkaistua työpaperia, jonka Forum Virium Helsinki on avoimesti nettiin pistänyt. Se löytyy tuolta liian pitkän nettiosoitteen takaa. Me varmaan saadaan se jollain lailla jonnekin vähän kätevämmin teille jaettua myös, mutta siinä on meidän tämänhetkisiä ajatuksia tästä liikkumisen digikaksosesta. Mitä me siitä sitten käytännössä ajatellaan sillä lailla, että on varmaan alussa tämmöinen kolmikantainen kokonaisuus, eli mistä se kaupungissa liikkumisen tieto koostuu. Suurin osa siitä on niin kuin joko infran tietoa, sen varsinaisen liikkumisen tietoa tai sitten sen liikkumisen olosuhteiden tietoa. Eli tässä on niin kuin kolme vinkkeliä. Jos näistä antaa semmoisia lyhyitä esimerkkejä, niin vaikka jalankulkijan kannalta, niin infratietoahan on toki se jalkakäytävien sijainti ja niiden kaikki ominaisuustiedot. Kaupunki ylläpitää tämmöistä rekisteriä jo. Sitten meillä on olosuhteita, yksinkertaisimmillaan vaikka sää. Voi olla myös ylläpidon tilanne. Onko tämä jalkakäytävä nyt aurattu, milloin se aurattiin. Ja sitten tietysti se varsinainen liikkuminen, eli minkä kokoinen se jalankulkijavirta tällä kyseisellä pätkällä nyt esimerkiksi niin kuin keskimääräisenä viikkona on. Et näin se pikkuhiljaa rupeaa siitä rakentumaan. Kaupungin kaltaisten suurten organisaatioiden prosessit tietysti ovat hitaita ja moninaisia, ja on ihan niin kuin rehellisyyttä tunnustaa, että digitalisaatio on aika pitkä matka, ja niin kuin mennään eri tahtisesti. Eli jotkut asiat ovat pidemmällä kuin toiset, ja tähän etenee sillä lailla, että ensimmäisiä askeleita on ylipäätään se, että siirrytään niin kuin digitaaliseen tietoon ja järjestelmiin. Tietysti se, että jos me paperista luovutaan ja vaihdetaan se PDF, niin se ei nyt vielä ihan hirveän suuria hyötyjä meille anna. Mutta sitten joissain asioissa päästään vähän pidemmälle, eli päästään niin kuin oikeasti työskentelemään digitaalisilla platuilla, tekemään niitä simulaatioita ja skenaariotyötä ja sitä kautta tukea päätöksentekoa. Ja sitten lopulta jopa ehkä sensoridatan kanssa monitoroimaan, että vastaako tämä meidän ajattelemamme todellisuus sitä todellisuutta, mikä siellä kaduilla oikeasti on. Järjestys ei ole sillä tavalla fiksattu, että varmaan eri kontekstissa nuo asiat tapahtuu hiukan eri järjestyksessä. Maailmassa on alueita, joissa sensoritietoa lähdettiin tosi aikaisin, ja sitten alueita, joissa se tuntuu olevan hyvinkin hidasta. Mitä sitten tällä hetkellä tapahtuu meillä tämän liikkumisen digikaksosen kanssa, niin joudun olemaan rehellinen sanomaan, että kyllähän me alusta joudumme tähän lähtemään, eli tosi paljon tätä työtä, mitä tällä hetkellä tehdään tämän asian ympärillä, niin liittyy vielä ihan niihin alimpiin kerroksiin, eli haalimme dataa, tunnistamme sitä dataa, yritämme edetä siinä, että kuinka tällaisia asioita tarjottaisiin rajapintojen ylitse. Ja pikkuhiljaa hahmotellaan sitä, että mitä nämä on nämä työkalut, jotka tällaista käyttäisi ja mitä niistä tulee. Samaan aikaan tietysti keskustellaan kaupungin kanssa siitä, että mikä se on se tarve ja millaisia ne prosessit on. Tämä varsin sulavasti tuokin meidät tähän Liidi2-hankkeen välittömään läheisyyteen. Eli hyvin, hyvin paljon just näiden asioiden kanssa. Peuhaava hanke sikäli on ollut äärimmäisen iloinen, että tämmöinen on käynnissä. Ennen kuin mä päästän seuraavia puhujia ääneen, niin mä tietysti lyhyesti mainostan myös, että meillä on postituslista nimenomaan tälle Liikenteen digikaksosen aiheelle, jolle pääsette liittymään netistä. Tämä ei ole ainoa projekti, anteeksi Helmi, joka tätä aihetta käsittelee, niin meillä on muutakin toimintaa, joka tähän liittyy, niin toki kannustan näitä tätä viestintää seuraamaan. Se olisi mun osalta tässä. Tietysti jos on kysymyksiä, niin taitaa olla hetkonen aikaa. Mä yritin pitää tämän silleen tiukkana, ettei mene jaarittelun puolelle. Mutta anna tulla. Enni Ahvenlampi, Helsingin seudun pyöräilijät ry, pyöräliikenteen edunvalvontajärjestö. Kiitoksia esityksestä.
Mulle tuli mieleen, että olisi todella hienoa, jos tuossa datasetissä voisi olla mukana myös muiden sillä kyseisellä alueella toimivien urakoitsijoiden dataa, koska valitettavasti välillä, vaikka joku kohta on hoidettu, niin se puolen tunnin päästä ei enää ole käyttökunnassa. Sitten olisi todella tärkeää, että siinä olisi mukana myös semmoinen sosiaalinen aspekti, että miltä se käyttäjälle tuntuu. Ja sitten semmoinen tärkeä asia kuin valvontadata näyttää vielä myös puuttuvan. Eli jos on mahdollista ottaa näitä näkökulmia huomioon, niin se olisi äärimmäisen tärkeää. Kiitos. No niin, meillä on toinenkin mikki. Pystymme olemaan dialogissa yleisömme kanssa. Hirveän hyviä kommentteja. Kiitos niistä. Sivusit montaakin tosi jännää juttua, joista mä olen tosi samaa mieltä. Ja siis lastenrattaita kaupungissa työntelevänä olen havainnut joitakin haasteita talvisen liikenneympäristön ylläpidossa. Palautepisteet on meillekin hirveän jänne, ja me on sitä jo vähän koitettu raapastakin. Ja se on kyllä yksi semmoinen reitti, jolla se sosiaalinen ulottuvuus tulee aika näkyväksi. Toivotaan, että tämä työ jatkuisi jatkossakin silleen. Mun mielestä olet aivan oikeassa. Sitten mitä tuohon eri urakoitsijoiden dataan tulee, niin siinä tullaan digikaksosen kannalta silleen hirveän mielenkiintoiselle alueelle. Et millä tavalla voisi melkein sanoa niin, että syntyy tarve löytää niitä kompetensseja toimia myös muiden tuottajien datan kanssa. Tosi monet kaupunkien niin kuin dataprosesseista yleensä ottaen on niin kuin ja syntyy historiasta johtuen tosi kaupunkilähtöisiä. Suuri osa kaupungin kartoitustoiminnasta on kaupungin kontrollissa olevaa toimintaa. Kaupunki on se datan tuottaja, joka sitä jakelee. Tämä on niin kuin meillä innovaatioyhtiö on havattu semmoinen hyvin mielenkiintoinen kehityssuunta, että meidän pitäisi oppia toimimaan enemmän niin kuin datankin kanssa dialogissa. Et meillä yhtäkkiä on tosi paljon muitakin aineistolähteitä, jotka kertoo liikenteestä. Ja ihan toden totta, tuolla on tosi paljon jo semmoisia vimpaimia kaduilla, jotka oikeasti antaa jopa niiden ajoratatietoa. Tämä on niin kuin huisin vänkä. Nyt kun meillä on tämä dialogin mahdollisuus, niin vielä sanoisin yhden, jonka unohdin. Eli Helsingin kaupunki on hyvin pystynyt kertomaan, että yksi suurimpia haasteita talvikunnossapidossa on lumilogistiikka. Se on toivottavasti hyvin otettu huomioon tässä hackathonissa, joka teillä oli. Eli meillä on semmoinen jännä tilanne, että sellaista karttaa ei ole olemassa, johon olisi merkitty, että missä lunta kaupungissa säilytetään. Ja tosiasia on, että sitä lunta säilytetään väylillä. Ja sitä säilytetään sellaisilla väylillä, jotka Helsingin kaupungin strategia on määritellyt niin kuin priorisoitaviksi kulkumuodoiksi. Eli olisi äärimmäisen tärkeää myös, että tässä digitaalisessa kaksosessa huomioita se, että tällaista dataa ei ole tarjolla. Ja on paljon väyliä, joilla ei ole mahdollista liikkua millään välineellä. Ehkä slalom-suksilla. Mutta se ei valitettavasti niin kuin vielä tue näitä meidän liikkumattomuuden ongelmia, joita meillä Suomessa vakavasti on. Eli lumitilat pitäisi myös kartoittaa. Kiitos. Joo, kiitoksia. Toi itse asiassa sivuaa myös kaupungin kaavoitusprosesseja. Et kyllä siellä lumitilan vaatimus käsittääkseni on ihan olemassa, mutta en osaa ottaa kantaa kaavoituksen puolesta. Täytyy keskustella tästä kaupungin kanssa yksityiskohtaisemmin. Mutta siellä oli toinen kysymys tulossa. Joo, ehkä lisään tähän itse myös aktiivisena pyöräilijänä tästä, niin otan säännöllisesti samoista paikoista, kun lumikasat on pyöräteillä, ja toivoisin, että voisin raportoida johonkin näitä muuhun kuin Twitteriin. Ja mun mielestä olisi hienoa, että järjestöt esimerkiksi voisi myös tuottaa yhteistyössä sitä dataa ja tuoda esille näitä ongelmakohtia. Ja kyllä kaupunkisuunnittelu on myös antanut palautetta nimenomaan tästä syystä, että kaavoituksessa ei oteta huomioon lumen isoja määriä, mitä tulee ehkä ääri-ilmiössä tulevaisuudessa esille myös. Komppaan edellistä puhujaa, mutta
ehkä tässä on kysymys piilee vielä tässä, oli oikeastaan just se, että miten tämmöistä dataa voi tuottaa tänne yhteiskäyttöön, että yksityisyritykset todennäköisesti aina, silloin se kaupallinen puoli, mutta järjestöillä voi olla ihan omiakin intressejä tuoda esimerkiksi ongelmakohtia esille, niin miten se tämmöinen voidaan ottaa huomioon, että otetaan järjestöt mukaan tuottamaan dataa sinne yhteiseen näkyviin. Tämä varmaan jakautuu moneenkin palaan. Suunnittelijoillahan on ihan siis lainsäätämä pakko suorittaa näitä kuulemisia tietyissä suunnittelutehtävissä. Ja tämä nyt menee niin sulle kaupunkisuunnitteluun, että mä en tätä aihetta itse, en ole siinä asiantuntija. Sitten on tietysti kaupungillahan on ainakin yksi keskitetty palautekanava, jota kautta palautteen pitäisi edetä kaupungin toimialoille, koskipa se sitten oikeastaan mitä vaan kaupunkiympäristön osaa, mutta kyllä se kattaa myös talviylläpidon. Sitten semmoinen, missä mä voisin melkein heittää palloa Hamin suuntaan, että jos syntyisi tällainen tilanne, että joku ulkopuolinen toimija haluaa tarjota tämmöistä tietoaineistoa, niin kenelle pitää soittaa? Kiitos kysymyksestä. Tämä on uudenlainen tilanne, eli tähän saakka ollaan julkaistu avoimena datana pelkästään kaupunkien ja kuntayhtymien HSL:n, HSY:n, HUSin tuottamaa dataa, mutta niin, joo, kiitos. Kollega kuiskas korvaan tuossa, eli tosiaan meillä HRissä ei ole aikaisemmin julkaistu niin kuin yksityisten tahojen tai yhdistysten tai minkään mukaan tuottamaa dataa ja no, ehkä täytyisi muuttaa vähän toimintamallejakin sitten siihen, mutta kansallinen avoindata.fi-palvelu, niin siellä voi kuka tahansa julkaista keräämänsä dataa avoimena datana. Että olisiko se yksi mahdollisuus sitten helposti ja nopeasti? Nyt kuuluu. Hei kaikki, on siis Suvi Vähä-Sipilä Forum Vyöryn Helsingistä. Haluaisin mainita hiukan projekti, joka sivusi tällaista niin kuin kokeilutoimintaa, missä otetaan kaupunkilaiset mukaan siihen, että he tuottaa dataa itse asiassa digitaaliseen kaksoseen. Meillä viime vuonna päättyi DVEC-hanke, jossa teemana oli esteettömyys. Ja siinä kokeiltiin sitä, että miten ihmiset pystyvät jättämään tietoa esteellisistä paikoista kaupungissa niin, että se on visualisoitu heille toisilleen, mutta myös kaupungin viranhaltijoille ja näin, että kokemuksia tästä on, mutta toki niin kuin pysyvässä käytännössä tämä ei vielä ole, mutta ehkä tulevaisuudessa voisi olla. Tosi hyvä lisäys. Sitten sieltä oli vielä yksi henkilö oli kysymässä. Tämä on vaikea tämä tolppa. Juuso Autiosalo Aalto-yliopistosta. Terve. Joo, itsekin pyöräilen ja olen havainnut ongelman, mutta kysymys on tekninen näistä digitaalisista kaksosista. Mun pitäisi lukea paremmin teidän paperia, mutta jos kysyn nyt tässä, että oletteko te vielä ottanut käyttöön tai harkinnut niin kuin semanttisen webin teknologioiden käyttöä? Jos saatko kiinni, onko tuttu aihe? Voidaan keskustella tästä myös tämän puheenvuoron päätyttyä, niin tämä ei lipsahda ihan tekniseksi tämä dialogi. Aihe kyllä kiinnostaa. Jutellaan tuosta vielä vähän yksityiskohtaisemmin. Jutellaan lisää tästä. Joo, ja itse asiassa nyt JP just viittasi tähän, eli vielä muistutuksena, että meillä on tosiaan näiden kaikkien puheenvuorojen jälkeen sitten on vielä varattu aikaa, että sitten voi niinku siellä myös. Tämä ei ollut siis mikään niinku väistöliikenne JP:ltä tämä, vaan että ihan, mutta eri kohdassa vaan. Olisiko vielä kysyttävää vai mennäänkö ohjelmassa eteenpäin? Kello Kalle täällä katsoo. Ei myöskään etänä. Selvä. Mä ehdottaisin, että nyt otetaan tauko ja se on 10 minuuttia, eli kello 16 sitten palattaisiin linjoille. Tervehdys. Nyt ollaan toivottavasti äänenkin kanssa takaisin. Ja tänne läsnäolijoille ohjelma jatkuu.
Mä laitan hetkeksi mutelle. Toivottavasti mä en hajottanut kenenkään tärykalvoja. Mikki auki, karjasin tuolta. Mutta on hyvä merkki, pitäkää tämä sama keskustelualttius pitkin vielä, kun mennään tätä ohjelmaa eteenpäin. Ja sitten tosiaan siellä lopussa on vielä aikaa jatkaa. Eli nyt päästään tähän toiseen ohjelmaosuuteen. Sen aloittaa Toni kertomalla tästä Digital Twins Hackathon-tapahtumasta. Sitten edetään syvemmälle tähän hackathoniin, eli meillä on sitten Juhan Lindqvist ja Jari Kyngäs kertoo talvikunnossapitohaasteesta ja erityisesti niistä datoista ja muusta siihen liittyvästä. Ja sitten tämän ohjelmaosuuden päättää Winterpack-tiimi, joka tulee online mukaan, esittelevät talvihaasteen voittaja tiiminä sen työnsä, ja sitten meillä on paikan päällä täällä Kaos, joka myös sitten esittelee oman ratkaisunsa samasta hackathonista. Ja sitten on vielä varattu vähän keskusteluille aikaa, mutta ole hyvä. Osoitin väärän. No niin, vihdoin viimein mikin kanssa nyt täällä, kun alkuun se jäi saamatta. Eli Liikamaatoni, Helsingin kaupungin rakentamispalveluliikelaitos Staralta. Ja toimitaan Liidi2-hankkeessa Staran projektipäällikkönä. Helmin kollegana ollaan tämän viime kesästä lähtien pyöritetty. Eli hackathoni oli tuossa pari kuukautta taaksepäin, niin kuin Helmi tuossa taisi mainitakin jo aikaisemmin. Ja tehtiin yhteistyössä Metropolia-ammattikorkeakoulun kanssa. Ja kilpailutuksen jälkeen fasilitaattoriksi meille päätyi siihen ultrahäkki. Ja Metropoli tarjosi kampustilansa Myllypurosta, missä se itse tapahtuma fyysisenä nyt koronan jäljiltä päästiin järjestämään. Ja tapahtumassa meillä oli yhteensä 4 kappaletta haasteita. Metropolian puolelta oli 2 kappaletta ja meiltä oli hankkeen puolelta 2. Ja palkintorahaa oli jaossa 10 000, 2,5 000 per haaste oli palkinnot. Sitten, miksi hackathon? Eli päästään etsiä innovatiivisia ratkaisuja todellisiin ongelmiin ja katsomaan, onko Staran päivittäistä datasta jotain hyötyä näissä erinäisissä kehityshankkeissa. Me ollaan Starana nyt, olisiko 6-7 hackathonia suoritettu, että niistä ollaan kyllä aina jotain saatu irti, mutta tämä oli taas yksi 6 koeponnistus eri puolelta, että kuinka meidän data voisi toimia näissä erinäisissä haasteissa. Ja tietenkin saadaan tiimeitä suoraan palautta siitä datasta, että onko siitä yhtään mihinkään. Että se on välillä vähän rikkonaista ja välillä vähän parempaa. Ja hackathonista pitää nyt sen verran vielä sanoa, että ne näihin kalvoihin ikinä pääty, mutta ainakin meidän henkilöstölle on ollut aika hyviä oppimiskokemuksia kehittämisestä sun muusta. Että ihan peruspäivittäisestä varastohommasta, kun tulet sinne kertomaan, mitä siellä teet, niin näet asioita vähän eri lailla sen jälkeen. Ja sitten haasteet, mitä meillä on siellä tarjolla, oli toi kaupunkitekniikka ylläpidon puolelta, toi talvikunnossapito. Siitä Juhan kertoo myöhemmin vähän enemmän, mutta siellä haettiin työsuunnitelmia uudenlaisia ratkaisuja, ettei nyt aina menisi samoja ratoja, mitä jumpataan päivästä toiseen, että jos ei saisi vähän uudenlaisia vaihtoehtoja ja muita ratkaisuja. Siitä tosiaan Juhan pitää kohta vähän pidemmän puheenvuoron siitä aiheesta, että itse toimin tuossa logistiikkahaasteessa siellä. Saatiin siihen palvelukeskus Helsinki mukaan. Molemmat toimitaan Helsingin kaupungin kuljetusratkaisuissa erilaisiin tarpeisiin. Niin siinä katsottiin, että olisiko meillä jotain synergioita, mahdollisuutta yhdistää kuljetuksia tai muuten jotain yhteistyötä järjestää asian tiimoilta. Se oli vähän nopea, mutta nyt jäi aikaa, jos joku haluaa jotain kysyä hackathonista, niin antaa paukkua.
Aika hiljasta. Nyt sä Juhan heittää sitten jatkoa. Joo, kiitos. Tosiaan Juhan Lindqvist, Forum Viidium Helsingistä. Ja mä luulen, että sitä keskustelua hackathonista voidaan pitää tässä eri väleissä. Se on ehkä helpompi keskustella ensin, kun annetaan vähän lisätietoa, että mistä siinä oli kyse ja miten sitä tehtiin. Eli tämä oli nyt se hackathonissa oli 4 haastetta, jossa 2 tuli meiltä ja tämä on nyt yksi niistä 2. Mutta se, jossa oli ehkä tavallaan yleiskiinnostavammat datat liikkumisen digitaalisen kaksosen ja muutenkin puolesta. Eli tämä oli nyt se tausta. Eli miten voitais parantaa sitä palvelutasoa erityisesti sellaisille ryhmille, joille se liikkuminen talvella on muuten hankalaa. Ja miten voitaisiin tavallaan tarjota tasaisempaa palvelua eri puolilla aluetta ja eri käyttäjäryhmillä. Ja sitten sekin, että miten voisi tehdä tehokkaammin sitä työtä, niin kuin työsuunnitelmia ja tiedon liikkumisen parantamisella. Ja sitten sekin, että voitaisiko jotenkin tasaisemmin levittää niitä haittoja, jotka tulee sitä työstä, että ei olla aina niin kuin kolistelemassa saman ikkunan alla aamu 4 ihan viimeisenä osana sitä reittiä. Ja tässä nyt oli sitten se tehtävänanto ryhmille. Meillä oli 6 eri tiimiä ratkaisemassa tätä haastetta. Että ensinnäkin tutkii sitä dataa, sitten yrittää löytää niitä vaihtoehtoisia reittejä. Tai myös sitten sitä, että ratkaisuja siihen, että miten se tieto voisi kulkea paremmin niin kuin staran sisällä ja sitten toisaalta vielä käyttäjillekin. Ja nyt tämä meidän haaste perustui semmoiseen niin kuin vaikeaksi tunnistettuun ajanjaksoon ja erityisesti Itä-Helsinkiin, mutta nyt meillä pitäisi olla linjoilla mukana Jari Kynges, joka vastaa tästä keskusta-alueen talvikunnossapidossa ja kertoo meille vähän niin kuin siitä käytännön talvikunnossapidon reunaehdoista ja prosesseista. Onko Jari, saatko mikin auki? Saan mikin auki. No niin, anna palaa. Eli hyvää päivää minunkin puolesta kaikille. Eli Jari Kynges ja toimin Staralla vastuullisena työjohtajana tuossa keskusta-alueen talvikunnossapidossa. Ja voisin ensimmäisenä vähän käydä läpi tuossa keskusta-alueella toimitaan kunnossapitolain mukaisella alueella, jossa kaupungille kuuluu ajoratojen hoito ja sitten kaupungille kuuluvien käytävien puistokäytävien ja pyöräteiden ja pyöräkaistojen hoito. Tuossa on yhdestä osaa meidän keskusta-aluetta vähän karttaa, että minkälainen tilkkutäkki tuo käytävien esimerkiksi on. Tuossa on merkattu ainoastaan kaupungille kuuluvat jalkakäytävät ja pyörätiet. Eli suuri osa käytävistä kuuluu kiinteistöjen vastuulle. Sitten toinen malli on kokonaisvastuuhoitomalli, jossa sitten urakoitsijalle, joka sitä aluetta hoitaa, kuuluu kaikki noradat ja käytävät ja pyörätiet. Ja seuraavaksi meillä säätelee tätä, missä järjestyksessä hoidetaan näitä niin kaupungin ympäristön toimialalta tulleet hoitoluokat, eli onko ajorata 1-2-3-luokkaa, onko käytävät A, B vai C hoitoluokkaa. Ja lisäksi tässä keskusta-alueella ehkä korostuu sitten, mitä tästä kartasta saa vähän kuvaa, niin siinä on eri värisiä viivoja, niin ne tulee suoraan siitä, että tietyt käytävät on niin kapeita, että niitä ei mahdu hoitaa kapeilla koneilla, ja sitten osa käytävistä on leviämpiä, mitä mahtuu leveämmällä koneella. Meillä on esimerkiksi tuommoista villekalustoa, meillä on 4 eri kokoluokkaa, sitten on pyöräkuormaajat, kuorma-autot, tiehöyryt, millä hoidetaan näitä paikkoja. Ja monesti kuulee puhetta siitä, että miksei samalla kalustolla hoideta vaikka ajoratoja ja käytäviä, niin se tulee ihan suoraan siitä. Meillä ajoradat hoidetaan isommalla kalustolla, eli autoilla, jossa on aurakeulassa, sitten pyöräkuorma ja tiehöylä. Ja
ne mahtuu hyvin, hyvin harvalle tämän keskusta-alueen jalkakäytävälle tai pyörätielle. Niille täytyy olla se seurakalusto, millä hoidettu. Ja sitten on lumeaidon vastuu siinä seuraavaksi, niin tässä kunnossapitolain mukaisella alueella aina kiinteistön kohdalla olevat lumet kuuluu kiinteistöön ajaa pois ja kaupungin alueella olevat lumet sitten ajetaan meidän toimesta pois. Ja tästä kuulee välillä aina puhetta, että miksi ei ajeta saman tien pois, niin meillä on esimerkiksi nuo kuorma-autokalusto, mikä auraa ensin katuun ja ne lähtevät sitten sen jälkeen, kun auraukset on saatu valmiiksi, niin sen jälkeen sitten lähdetään ajamaan lumia pois. Eli yhtä aikaa käytännössä se on mahdoton silloin. Ja lisää rahaa se toisi onne siihen, että sitten voitaisiin ottaa aurauksen jälkeen tai jopa keskeä aurauksen lisää kalustoa, millä alettaisiin ajamaan lunta pois, mutta se vie tietenkin sitten lisää rahaa. Ja mitä itse tässä käytiin aiemmin läpi tätä dataa, mitä on saatu, niin mulla ensimmäisenä tuli mieleen, että tuossa Staralla Itä-Helsingissä on jo vuosia sitten Koskela Aaro ja en muista, oliko Koskela Miika alusta asti mukana, niin tekivät tuommoista reittioptimointia niin tämmöisen ajoratan perusteella ja sillä saatiin suoraan niin kilometriä reilusti pois ainakin tuommoiselta roskapurkkirundilta, niin sitä samaa käytäntöä pystyy ainakin tuohon talvihoitoon myös soveltaan silloin, kun tiedetään, että mikä kone millekin käytävälle mahtuu menemään. Ja sitten toinen data, mistä tuossa keskusteltiin, niin liittyy sitten näihin hoitoluokkiin, niin kun saadaan tämmöistä dataa, missä nähdään, missä päin on keskittymättä, missä ihmiset kulkee paljon esimerkiksi jalkaisin tai pyörällä tai näin, niin sitten se voisi olla perusteena aina sitten tuonne kaupunkiympäristön toimialalle esittää hoitoluokan muutoksia, mitkä siirtyisi sinne ykkös- tai AA-hoitoluokkaan, että ne saataisiin niinku priorisoitua sitten ensimmäisenä hoidettavia alueisiin. Ja haasteessa täällä pyöräilijöistä pari kommentoi jo, niin meillä on isot haasteet keskustassa esimerkiksi tässä kartalla näkyy, niin tuo Boulevardin pyörätie esimerkiksi on äärimmäisen haastava, se on todella kapea pyörätie. Sitten on puurivistö vieressä ja sitten on kiinteistön hoitama jalkakäytävä ja lumeajon vastuu kuuluu kiinteistöille. Ja käytännössä joka kerta, kun lunta tulee enempi, niin kiinteistöt työntää surutta lumet pyörätielle. Ja sitten meidän pieni Ville, joka sitä auraa, niin on niin kuin mahdottoman tehtävä edessä, jos siellä on 3-metrinen lumikasa edessä. Ja näistä meillä ei ole oikeastaan muuta keinoa kuin sitten ilmoittaa alueen tarkastelle, että he ovat yhteydessä sitten tuonne kiinteistöihin. Sitten no vaikka toinen esimerkki, hyvä on tuo Mekelinin kadun pyöräkaista, niin me aurataan ajorata ja pyöräkaista, joka samassa tasossa ajoradan kanssa. Sitten se aurataan käytännössä sinne jalkakäytävän reunaan. Sitten tulee kiinteistön kone, joka auraa jalkakäytävän ja suurin osa lumesta takaisin siellä pyöräkaistalla. Semmoisia haasteita noissa ainakin ensimmäisenä itselle tuli mieleen. Joo, tässä on käsi jo pystyssä. Otetaan ehkä yksi kysymys tähän hätään ja toivotaan, että saadaan lisää aika kysymyksille sitten kohta puoleen, mutta otetaan yksi tähän. Henni Mäkalampi, Helsingin seudun pyöräilijät ry. Kiitos Jari esityksestäsi. Mulla olisi semmoinen kysymys liittyen tuohon dataan, jota käytettiin nyt tässä tämän projektin hackathonissa. Me käytiin läpi sitä äsken Juhanin kanssa ja huomattiin, että sellaisella reitillä, johon oli kaupunki tilannut harjasuolausta, niin dataan ei ollut tullut yhtään kilometrimerkintää sen hoitojakson aikana harjasuolaukselle tai harjaukselle. Niin millä tavalla, mistä se voi johtua ja onko jotain keinoja, joilla me pystyttäisiin sitä datan laatua kehittämään, eli
että me saataisiin dataa siitä, että millä metodilla jotain kyseistä väylää on hoidettu. Mä en ihan suoraan muista, mihin koneisiin tuossa keskustasalueella laitettiin semmoiset laitteet, mitkä ottaa suoraan. Esimerkiksi meillä hoidetaan Villellä tuo meille kuuluva tehostetun hoidon pyörätiereitti. Niin jos siinä ei ole semmoista laitetta, joka ottaa suoraan noista hydraulikan ulosotoista tiedon, niin silloinhan se harjaaminen. Mutta käytännössä me ollaan kyllä harjattu ja suolattu sen reitti, ainakaan lunti tulla. Joo, siis osittain nämä tiedot, jotka mä just kohta esittelen, niin nehän tulee näistä nappilaatikoista. Voit sä lyhyesti avata, että miten ne on ollut käytössä vai onko käytössä keskusta-alueella ja muuta? Eli meillä kaikissa koneissa on semmoiset periaatteessa paikantimet, missä on sitten erillisenä nappi aurauselle ja hiekotukselle. Eli niistä ei näe mitään muuta, kun se piirtää eri värisen viivan silloin, kun on nappi painettu ja näin. Tietenkin paikkatieto tallettuu. Mutta se on, mitä mä itse kaipaisin, että se on niin sanotun telemetiikan avulla. Silloin, jos ne laitteen ulosotosta suoraan saadaan tietoa, onko siellä aura käytössä vai harja käytössä vai mikä on käytössä, niin semmoinen olisi niin meidänkin kannalta kaikkein optimaalisin tieto. Joo, siihen suuntaan me toivon mukaan päästään pienin askelin etenemään tässä tämänkin hankkeen puitteissa. Mutta mä jatkan nyt sitten tässä vaiheessa datoista. Koitan pitää tämän rytmin aika korkeana, niin meille pitäisi jäädä vielä vähän aikaa keskustelulle. Eli nyt käydään läpi se, että mitä pohjadataa me pystyttiin tarjoamaan hackathon osallistujille niin kuin tälleen alkupisteen löytämiseksi. Eli nyt ensinnäkin niin kuin nämä vaatimukset, eli ensisijaisesti sitten nämä eri väylien sekä ajoratojen että sitten kävelijöiden ja pyöräilijöiden väylien hoitoluokitukset ja että mitkä ajalliset vaatimukset sitten niihin liittyy, että miten nopeasti sen väylän pitää olla ajokunnassa lumentulon tai liukkauden jälkeen. Ja sitten toisaalta sitä dataa, että okei, mitkä ne olosuhteet sitten on ollut, kun me tarkasteltiin tosiaan tätä vuoden 21 tammikuun ajanjaksoa, jolloin on tullut paljon lunta ja on ollut monipuolisesti erilaisia olosuhteita. Eli siitä sitten otettiin Ilmatieteen laitoksen datoista nämä sademäärät ja lämpötilan ja kastepisteen muutokset. Sitten tuon lisäksi ne hoitoluokituksethan on sinänsä niin kuin se sopimuksellinen pohja. Mutta vähän niin kuin monipuolisemman kuvan luomiseksi otettiin myös nämä joukkoliikenteen pysäkit ja pysäkkien vuoromäärät, eli missä on semmoisia vilkkaita pysäkkiä, missä on ehkä vähemmän käytettyjä. Ja sitten myös palvelukartalta nämä palvelupisteet ja erityisesti ne, joihin liittyy erityisiä saavutettavuusvaatimuksia, eli sairaat ja vanhuspalvelut, liikkumarajoitteisten erilaiset palvelut ja sitten koulut ja päiväkodit. Sitten tuonne vielä päälle tavallaan vielä moniulottuisemman kuvan saamiseksi otettiin mallinnetut niin kuin käyttäjämäärät, eli kävelijät ja pyöräilijät eri väylillä pohjautuen Rambollin tähän Brutus-työkalun datoihin, joka siis maankäytön ja asukastiheyden ja palveluiden perusteella pyrkii mallintamaan sen, että millaisia liikennevirtoja syntyy millekin väylälle. Ja sitten vielä yksi, joka oli ahkerassa käytössä eri tiimeillä siellä, oli tämä palautedata. Eli että ihan mitä kaikkia palautetta oli tullut mistä päin kaupungille tämän ajanjakson aikana eri kanavia pitkin. Tämä Brutus-data ei ole sinänsä avointa dataa, mutta siihen pystyy tutustumaan. Niillä on ilmainen demo tämmöinen ympäristöverkossa. Ja palautedataa saa niin kuin rajapinnan kautta myös ulos. Ihan tätä vuoden 21 tammikuun dataa ei enää saa sieltä tulee vain viimeisen vuoden aikana niin kuin avoimesta rajapinnasta, mutta että tämä paketti tarvittiin sitten hackathon osallistujille. Ja sitten sen perusteella tai sitten peilaten siihen, niin tarvittiin myös nämä Staran työsuunnitelmat, eli käytännössä, että miten sitä aluetta on jaettu osa-alueisiin, koska niitä osa-alueita sitten hoidetaan ymmärtääkseni pääosin sillä tavalla, että on niin kuin tietty
tietty väline, joka hoitaa sitten tietyn alueen jalkakäytävät aika lailla niin kuin ei-digitaalisesti sovitun suunnitelman mukaan. Ja sitten lisäksi oli se baana, joka oli oma tota osuutensa ja sitten näitä tota isompia ajoratoja. Ja sitten siirtymäreittiä vielä, kun mennään varikolta tietyillä alueilla, niin että mitä kohteita tulee hoitaa siinä matkan varrella. Toi ei sinänsä ole avoin datasetti, vaan se on niin kuin Staran sisältä työskentelyä varten. Mutta sitten se toinen datasetti oli sitten nämä telemetriatiedot, mistä olikin jo puhetta, että missä on mikäkin väline liikkunut ja hyvällä onnella, että mitä se on vielä käynyt siellä tekemässä. Eli tässä matkan varrella on selvinnyt, että se työvaihetieto, eli että mitä on käytännössä, mikä on se toimenpide, joka on käyty tekemässä, niin se, sitä tietoa on täällä, mutta se ei ole niin kattavaa kuin voisi toivoa. Ja tosiaan sitä lähdetään tässä yrittää kehittää taas vähän eteenpäin. Mutta uutuutena nyt, niin tämä data, joka oli käytössä hackathonissa, niin se nyt myös tämän tapahtuman aikana ja jälkeen avautuu muille kiinnostuneille. Tämä on niin kuin tosiaan historiatietoa, että sitä reaaliaikaista dataa ei ole vielä avattu, mutta että pystyy tutustumaan siihen, että millaista dataa on olemassa tästä aiheesta. Ja nyt mä ajattelin peilata vielä nopeasti tähän JPEN esittelemään liikkumisen digitaaliseen kolmioon. Eli voi todeta, että eri kulmistahan tässä niin kuin yhdistellään nyt, tai pyritään yhdistelemään dataa ja katsoa, että mitä tuloksia sillä voi saada. Sitten jotain tämmöisiä kommentteja, mitä on tullut hackathonin aikana ja sen jälkeen. Yksi on se, että kunnossapitoluokat on olemassa ja niitä pystyy hyvin katsomaan kartta-aineistoista, mutta ne olisi helpompi käyttää niin kuin tämmöisiä ratkaisuja rakentaessa, jos ne olisi niin kuin verkkomuotoisena, että siinä pystyy suoraan reitittämään. Et nyt ne on polygonimuodossa, joka ei ole yhtä helppoa niin kuin käyttää reitittämiseen. Sitten toinen tämä, että olisi hyvä saada enemmän oikeasti niin kuin from the ground -tietoa, että mitkä on ne paikalliset olosuhteet eri paikoissa. Et koska joskus voi olla liukasta jossain, vaikka ei ole jossain muualla. Et nyt tässä mentiin niin kuin tässä sääasemilta saa niitä sadetietoja ja lämpötilatietoja. Ja sitten sadetutka antaa paikallisempaa sitä sadetietoa. Ei yhtä tarkkaa, mutta paljon paikallisempaa. Ja sitten yksi juttu, jota huomattiin, että dataa esitellessä, niin oikeastaan se tärkein juttu on kyllä edelleen se, niin kuin ihan ne ekat lauseet, että miten saa selitettyä auki sen, että minkä tyyppistä nyt loppujen lopuksi just tämä data on ja mitä hyötyä siitä voi olla. No, tämä kun kerättiin näitä datoja tähän talvikunnossapitohaasteeseen, niin samalla tavalla luotiin pohjaa datan kuvausmallille ja työkaluille, joita käytetään nyt ja kehitetään eteenpäin tässä firmassa. Pääosin toisen hankkeen eli Mobility Labin puitteissa, mutta tämmöinen Mobility Data Catalog on tulossa tässä keväällä, johon nyt on kerätty myös ne avoimet datalähteet, joita käytettiin tässä hackathonissa. Eli sieltä sitten löytyy nämä samantyyppiset kuvat, mitä mulla oli näissä aikaisemmissa slaideissa. Ja tästä voi sitten avata myös tarkemmin, että mistä tuossa nyt onkaan kyse. Eli vaikka jos mä avaan tämän, sieltä tuli Aaronin kuva ensin vastaan, mutta tässä on nyt nämä niin kuin kunnossapitovaatimukset eri luokan väylille ja tieto siitä, että missä näitä voi tarkastella ja miten niitä voi ladata. Eli toi on nyt tällä hetkellä auki kaikille. Se ei ole virallisesti silleen julkaistu vielä, mutta palautetta voi antaa ja se julkaisu tulee tässä kohta puolin. Ja sitten tosiaan se toinen juttu, joka tässä nyt tulee uutuutena, on se, että tosiaan tämä telemetriatieto, joka tarjottiin hackathon osallistujille, niin se nyt myös jaetaan muille. Ja periaatepäätös on siis olemassa, että tätä dataa tullaan jakamaan myös avoimesti, mutta ne prosessit ei ole nyt ollut nyt vielä niin kuin siinä vaiheessa, että pystyttäisiin antamaan se uutinen, että nyt saa näitä reaaliaikaisia tietoja tästä, mutta tästä pystyy tarkistamaan, että millaisia tietoja on niin kuin olemassa ja on tulossa tässä lähivuosina myös avoimemman avoimempaan jakeluun. Toi linkki on tosiaan tuossa ja tässä voi sitten katsoa, että mitä dataa on kertynyt, millaisia eri kunnossapito
toimenpiteitä on käyty tekemässä ja miten nämä eri koneet sitten hoitaa erilaisia reittejä ja kohteita. Tässä on nyt vielä 3 minuuttia seuraavaan puheenvuoroon ja pyritään pitämään se ajallaan, mutta jos on vielä jotain kysyttävää tässä vaiheessa näistä, niin joo, siellä on käsi ylhäällä. Hei. Hei. Päällä, joo. Semmoinen kysymys noista dataan, että mitä kaikkea dataa siellä olisi saatavilla, niin mua kiinnostaisi tällainen, että noita lumenläjityspaikkoja, niin onko siitä mitään dataa saatavilla avoimesti? Mä luulen, että no, mulla ei ole tietoa. Jos Jari linjojen päästä voi kommentoida jotain, tämä oli kiinnostava aihe muutenkin, että onko sitä dataa ja ei, niin millä perusteella ne tilapäiset lumensäilytyspaikat valitaan? Eli ei ole ainakaan meillä itsellä ei ole semmoista dataa suoraan niistä. Ja käytännössähän silloin, jos on tuommoinen paikka, että ei ole läjityspaikka, niin lumi aurataan vaan sivuun. Sitten risteykset, isommat risteykset varsinkin, niin nehän täytyy johonkin siihen lähelle kasata ja sitten niitä poistetaan mahdollisuuksien mukaan mahdollisimman nopeasti. Selvä. Ehkä lisää kysymyksiä. Siis mietin vaan sitä, että olen nähnyt hienoja videoita Staran toiminnasta, että se on aika hyvin automatisoitu, että tabletista painetaan ja tyyliin tiedetään, minne mennään hommia tälleen, niin siinä mielessä oletin, että tämmöinen data olisi ollut saatavilla, koska ne lumekasathan käydään sitten jossain vaiheessa kuitenkin keräämässä, niin pitäähän sekin kartalla näkyä. Mutta ilmeisesti ei sitten olettamus pitänyt paikkaansa. Ei itse asiassa, jos mennään vähän syvemmälle, niin mehän sen jälkeen, kun me ollaan aurattu, me aletaan keräämään niitä lumia ja niihin on tietyt paikat sitten, mihin ne kerätään. Eli semmoiseen vähän isompiin kasoihin, mistä sitten isommalla koneella kuormataan auton kyytiin. Mutta siitä ei ole meilläkään suoranaista karttaa, vaan perinteisellä menetelmällä kerätään kasan paikat, mistä autot ajaa pois sitten. Joo, kiitos. Tällä datalla ehkä se, miksi mä kysyin tätä, niin se olisi tosi merkittävä tieto nimenomaan kaupunkisuunnittelua varten, niin se olisi tosi hienoa, että tämmöistä pystytään keräämään ja näkemään, että miten se menee oikeasti. Että esimerkiksi muut kunnat, missä rakentamista tapahtuu enemmän ja yritetään keskustaa kehittää, niin voi sitten niin kuin ottaa kaupunkisuunnittelussa huomioon muun muassa näitä asioita. Kiitos. Sitten oli vielä etänä Pirjo Tujulalla. Että jos ihan lyhkäisesti kysymys ennen kuin mennään seuraavaan esitykseen. Minulla on itse asiassa, joo, minä olen Pirtu Yle ja Helsingin kaupungin esteettömyysasiamies. Minulla tuli 2 asiaa mieleen, että ensinnäkin se, että miten se, niin kuin se tieto käyttäjälle, että tulisi sillä lailla, että se olisi myös muuten kuin karttapohjalla ne reitit tai mitkä ne on niin kuin sen hoidon taso. Se pitäisi olla se koko reitti niin kuin sieltä pysäkkiltä sinne toimipisteeseen asti. Että jos siinä on eri toimijoita, niin että sä niin kuin tiedät sen, että sitten pääset koko matkan tai esimerkiksi just talvella liikkumaan. Että miten se, niin kuin se ajantasaisuus saataisiin hoidettua. Ja sitten toinen on se, että tämä just tämä lumenläjitys. Eli risteyksissä, että se olisi jossain muualla kuin siinä niin kuin suojatien kohdalla. Että se saattaa aiheuttaa sen, että sä et pysty painamaan esimerkiksi painonappia, koska se lumi on just siinä kohtaa. Niin sen lumen läjityksen paikka on niin kuin tosi käyttäjän kannalta myös tosi tärkeä asia. Mutta tämän koko reitin jatkuvuus niin kiinnostaa, että miten se voitaisiin saada sillä käyttäjäystävälliseksi. Ja sitten se vielä 3. asia, niin miten sitä palautetta voi antaa silloin, jos on niin kuin näkövammainen eikä pysty käyttämään karttapohjaa. Hyviä kysymyksiä selkeästi tähän lumen läjityksen toimintatapoihin ja dataan on selkeitä tarvetta. Ja tosiaan toi eri toimijoiden koordinointi ja eri toimijoiden datojen kerääminen jotenkin semmoiseen paikkaan, että niitä pystyisi seuraamaan, niin se on toinen hyvä huomio. Siinä on paljon työsarkaa. Mä en ainakaan pysty suoraan antamaan mitään ratkaisua tässä, mutta noi on selviä tarpeita ja pitää tehdä työtä eteenpäin. Onko Jarilla tähän kommenttia vielä? Ne läjityspaikat, niin ne todennäköisesti jossain vaiheessa kyllä saadaan ihan kartalle. Mutta se, että
tuommoisen esteettömän reitin näkymä kartalle tai sen tiedottaminen jotenkin muuten, niin se on varmasti aika haastavaa ainakin niin pitkäkö toimintakunnossapitolain mukaisella alueella, jossa yhden reitin varrella saattaa olla monta eri toimijaa. All right, let's keep this in mind still, but let's go on to Winterpack and Paling and Ivo, please. Yes. Okay, I'm gonna share my screen soon. Okay, is it good now? Could you see my screen? Seems to work, perfect. Okay, perfect. Okay, so we are the team Winterpack, and Ivo and I, we are students in AIT Urban Mobility, and we are one of the participants in the Winter Maintenance Challenge in the Digital Twin Hackathon. And our idea is to make the sustainable mobility mode available during the all year long, not just for the non-snowy seasons. And yeah, today we are appreciated to share our idea to you all. And so cycling in comparison to the motor vehicles, it could provide numerous benefits like the sustained physical exercise included in cycling and less fossil fuel consumption. However, the snow could make it quite perilous and it might be sensible for you to walk your journey instead. And in Helsinki, as we can imagine, it could be a big problem as well. So according to the Bicycle Account 2021 report, so one of the most important sustainable challenges in Helsinki is to make 20% of all journeys made by bike. But the reality is during the snowy seasons, the percentage is less than 5%. So here is the maintenance priority classification in one area in Helsinki. And it defines the rule, like which streets should be maintained during the winter and their operability is ensured. And the black lines are the telemetry for the plowing vehicles, which shows the routes of them, like the working flow of them. And the data shows the cleaning crew doesn't include some of the lower class streets in their working flow. And if we look at the citizens' feedback, which are the blue points in this picture, they are mainly located in the lower class streets. So like we could see the cleaning, like the plowing vehicles are occupied too much on the higher class streets. So under this situation, we are consider about how to optimize the winter maintenance roads by encourage the plowing vehicles to choose the lower class streets rather than second passing the already cleaned streets. So to do this, we firstly assigned different priority to different street segments according to the classification and cycling flow. And the optimizing algorithm encouraged the vehicles to go to choose the lower class roads rather than second passing the already cleaned roads. And then we visualize the roads to the worker and to instruct them to get the most cleaning points by dynamic routing. So here is our prototype. So if you use the workers use the Winterpack application, they could choose the working duration and how many vehicles are working, and the optimized roads could be found. Exactly. Now the question is, how will we do this? Because it's quite a very difficult problem. So from the data during the hackathon, we have developed a weighted directed network where we assign different weights and different importance to every route in the city.
depending on classes and a number of other points, which I will get to in a moment. We will pass real-time updates to the drivers as they are doing their routes, and we show these using an app that we are currently developing in a React Native Android app. Let's see, next slide. So this problem is a very difficult problem, because once you have one vehicle cleaning all streets, it's quite a straightforward problem. It's a Chinese postman problem, but this leaves many points out. There is no time window, there is no prioritization, vehicles can go over the same route multiple times, and there is no penalty for not cleaning specific routes which are coming back from the city feedback app. So the way we are going to tackle this problem is with mixed integer linear programming, which will find one of the optimal solutions in a solution space. For those familiar with these kind of programming, we are using an asymmetric traveling salesman problem, which tries to connect all the different dots using different vehicles within a specific time constraint within such a mixed integer programming model. And we try to improve on that solution, which is it is a very difficult thing. We are currently talking with people at the University of Linköping who have much experience with this, for actually implementing this in a very efficient manner. And we're working with two different companies that are offering commercial products for solving these kind of problems, which are Local Solver and GoodOB Solver. So for doing this, we are using four different data sources, which we've used during the hackathon. The road classifications, which mean the bike and street lanes, the bike lanes and traffic flow, which comes from Ramboli Brutus, which I already saw coming by in the previous presentation. And then during the hackathon, we got two data sets which were not readily available at that time, which is the static telemetry data, where we can see which vehicles pass which roads, and to which we can compare an improvement in performance when optimized in this way, and the residents' feedback, which we got in a nice formatted style. Now, how will we do this? We are currently talking with both Stada and Helsinki. We will make the routes for Stada, who is contracted by the city of Helsinki, who will finance us in actually setting up a prototype and working with this. In the coming couple months, we have the plan to first develop this prototype a bit further, which we've been doing since December. Then doing the pilot project, which is our ambition in the coming months, and with the ambition of doing it for the city of Helsinki, and with a bit of success in other cities, and maybe also in Sweden. Right now, we are talking with people there. So let's talk. We are Winterpack. We hope you can connect with us on LinkedIn or on our website. Here's our details. Feel free to reach out if you have any more questions or any more information or any remarks. And of course, we will be answering some questions after the next talk. Thank you. Yes, thank you very much. So yes, the next talk will be about or from Chaos Architects. About their solution for the same challenge, and I will do some technical configuration here in between, but please welcome already up here. Thank you. And let's see here. Yes, all right, I guess everybody can see it, so welcome. Thank you. Hello. Yes, so as you already know, we are one of the teams from the hackathon who took some approach to solve this challenge. And I'm Valery Tsatsishvili. I'm Chief Product Officer at Chaos, coming from the engineering background, former data scientist. And my colleague Tigran is an actual data scientist now. So a couple of words about Chaos. So we are a location intelligence company with a vision of a more livable world for everyone.
And we built a platform, a huge data platform that supports the sustainable decision for all city stakeholders. And our product, as you can see, it consists of combining the different data from mobility, people, urban environment, real estate market, and provide this kind of easy to use dashboards for any stakeholder without any analytics or data experience. And then it allows to also create beautiful reports or access the tool through API and get the insights to integrate their own solutions. So it has been already quite extensively discussed. The challenge is to avoid the situation that any resident is in this kind of problem. So how do we do that? And it was also quite extensively discussed that there is the priority system where the streets are classified in the three different priorities, and then each priority has the time limit in what time range it should be served when there is a heavy snowfall. And the biggest limitation of this system is that it's static, so it does not respond to the dynamic conditions of the city, and it cannot adapt to weather, changing weather conditions, and it might also overlook some of the group of people who has special needs, or the disruption of services like daycares, for example, which needs a pram access, for example. And then the current system doesn't have a feedback loop or KPIs to evaluate the success of the operations, the cleaning operations, which might result that when it's a continuous problem and very heavy snowfall for an extended period of time, some of the streets which are kind of yellow, the low priority streets, get forgotten. And you have seen in the previous presentation that that's where the most complaints come from. To kind of demonstrate the problem without building an extensive case study, we selected one 5-minute walk area from this section. You can see that mostly it is yellow, which is like low priority streets. And we have how many people will be affected if those streets are not cleaned for several days, if there is a continuous heavy snowfall. You can see 6,000 people live in that area, 1,200 elderly and 500 small children. There is more than 700 workplaces which needs access, and 4 daycare centers. And also we can see that it footfall data, it's not visible quite much, but there's no much difference in the activity of the different areas. So these factors, these external factors, are frequently not considered by the current system, which has a quite reasonable quite good reasons for setting those priorities as they are. So adaptive priority system that we propose is the benefit is that to overcome those limitations and kind of try to serve all the citizens. In the planning stage, we propose that we built this solution that changes the street priorities based on the external factors. The priorities are changing, and the manager, the operation manager, can also influence the operation of the system, and the priorities are fed to the snowplow operations in the field. And then there is the monitoring system that measures the performance and feeds back to the system, and also provides information to residents and stakeholders. So Tigran will continue with the more details. Thank you, Valery.
So this is the abstract diagram of what is kind of how the system operates. And this is more grounded diagram that shows how things actually work from data perspective and how the data flows through the system. And the idea is that we can gather as much as dynamic data as possible and input that into a convolutional neural network that will provide classifications to streets in real time. It will communicate these dynamic classification systems to the map, where both the snowplowing operation, the resident, and Stara can see how classification is changing based on the current situation. And residents, for example, can see what is the priority of their street at the moment. And snowplow can see what is the highest priority right now, which one they need to clean. And Stara can just use all this information with the foreman to orchestrate the whole process of snowplowing. And the good thing about the model is that it is data agnostic, which means it does not depend on the inputs that you provide. It simply takes all the inputs, which can be 1 million inputs, and provides gives you ABC classes that are in use right now for different streets. In this particular implementation during the hackathon, we used the network centrality measure, so how important links within the network add to the priority of the street. We used a lot of demographic data because that's one of the weak parts of the current system, because a lot of vulnerable groups have lowest class street cleaning classification. So during the snowplow, these streets are not clean and they are even more vulnerable to these kind of situations. We used service data, so all the important services, bus routes, hospitals, any critical infrastructure within the city. So it would be embedded into the street network and it will give the street network a higher priority. And we included more dynamic data, that is traffic data and weather data. So the demand on the particular street during particular time of the day. And you can see the neural net at work. You can see it's kind of, and the yellow is the highest classification. And what happens, okay, I need to go closer probably. You can see, for example, this corner of this semi-island. In the current classification system would always stay in the lowest class, but right now the system is evaluating and seeing that, okay, this part hasn't been cleaned for a while, so the situation there is pretty dire, so the classifications would be switched to the highest possible one because somebody needs to go and clean there. So yeah, you can see the system at work. It displays the updates can be done by different intervals depending on the structure of the operation. It can be updated every 1 hour or every 4 hour or every day, for example, depending on also changing weather conditions. Yeah, you can see it's like fireworks of changing classifications that both residents see and the flowman operation people can see and change their routes accordingly. Okay, yes. And the impact of this solution is that it provides equal mobility for everyone, both for vulnerable groups, both for low priority streets, because it allows to change the classification of the streets. It is very scalable because it uses data that is already collected throughout the world and in particular in Finland. And it entirely does not depend on the external variables, which means you can use it for snow plowing, but you can also input different set of variables as long as it's a classification problem. As long as you want to assign priorities, it doesn't matter. Input any kind of data that you want, it will give you importance classes. And it's cost efficient because the ongoing costs are very low, and by allowing to monitor the KPIs and actually track what is being done and which streets are kind of being in an A class more often, you can actually measure how equal the mobility that you're providing is actually is, because yeah, you can see how often third class street suddenly becomes one class street. And as Valerio already mentioned, we're from Chaos. You can scan and go to our website and see what other products we're offering. There is really a lot of them. So I really encourage you to check it out. Thank you. Do you have any questions? Yeah. Hello, my name is Henni Ahvenlampi. I work as the executive director at the Helsinki Region Cyclists, which is an advocacy group here in our region, and I want to thank for both of the teams for your hard work. I would like to say that unpredictability
is the highest problem for all sustainable mobility at the moment. And I would love to see both the teams further develop your solutions by, first of all, the city needs to provide you with the data set of the highest prioritized group, which is not in the data currently. So there is a highest ranking route in the ladder presentation. You had actually put a lot of emphasis for the maintenance of that route, but it was not in the data correctly. So there's actually four levels of quality, not three. And the second thing is that it's very important for the people with accessibility problems to have the intersections, so the access to the highly used road to be maintained. So I would like to see the possibilities for developing that. Also, in both of the cases, it's very important to have like a continuity in the highly used roads. So in the first presentation, the highly used road, which is in the middle of the research area going from west to east, was not highlighted at all because the data didn't include the information of what are the maintenance classifications. So the maintenance classification and the road classification do not always align. So it's important to know what the maintenance qualifications are and have all the data included. And in the latter presentation, we see that only part of the time there's enough of maintenance on the main route. So there's no continuity all the time. Also, it's very, very important for people to know ahead of time that if they need to go to take their kid to the kindergarten or daycare 7 o'clock in the morning, that the road is usable at that hour. So I don't know if these solutions gave an answer to that at this moment, but people need predictability in order to have the courage to use sustainable mobility and try to get away from the car-centric lifestyle. Thank you very much, and you have done great work. Thank you. Can you write your or can I write your name down? Then we can contact you and discuss a bit further, because I think this is very valuable input. Thank you. Yeah, of course. Yes, and we will also deliver your contact information to the teams. That would be probably perfect. That would be lovely, and I believe we agreed earlier that we will be a counterpart in this project from now on, like a yhteistyökumppani. Yes, you can discuss it with Chaos and Winterback as well. Yes, we would like to be helping you with your work because we would like to see more sustainable mobility in the city. Thank you very much. And then we have also one question from online. Pirjo, please go ahead. I'm Pirjo Tuula, taking care of accessibility in city of Helsinki. We have already made, or how to say, we know the most important routes in different parts of the city. And we have tried to prioritize those on that way, that the maintenance is the highest in those two special routes. For example, the route to the hospital or kindergarten or school. And it should start from the platform, from the tram platform or bus stop to the whole way. And if you have it, the information only in map, so how do the visually impaired people get the information where the maintenance has already been done? That's a big problem at the moment. And
That was the how to show the information in different for different users. You mean explicitly for the maintenance crew or for the users in the end? I think she meant the end users, like for example, visually impaired persons or persons alike. Yeah. Who can't maybe use the visual map, basically. For our solution only. I think that's the beautiful thing about the digitalization that we have today, that our model, for example, outputs three numbers, but the way you choose to visualize these numbers is entirely up to you. In this case, we used map to visualize it, but we can make a podcast out of it. We can. That's the beautiful thing, that you can just give a machine to read it or made a soundtrack out of it. I think in that segment, the possibilities are really wide. But for us, the focus was first to solve the classification problem and then give the API access, or the basically digital access, that everyone can visualize the way they find it fit for themselves. So it becomes part of an ecosystem, not an isolated cloud platform somewhere far away. Any other questions from the audience here or online? Yep. Yeah. We can. Everything you're doing is based on real-time data. This is the idea. Not everything is real-time data. Some of it, for example, is demographics. It changes once a year, let's say. Some of it is, for example, hospitals that, you know, once in 10 years you might build a new one. Some of it is real time, for example, the demand estimation, how much demand a particular street segment or intersection right. might have. So there are different velocities in the data. Yes. And when you were talking about the snow issue, okay, this should be, I suppose this is real time data that you are using. Exactly. Yeah. And based on the data that is already available through the city of Helsinki. Yes. Okay. All right. Thank you. Well, you can have a couple of minutes. We could take a break here, so you can still. We have the teams. I think even Winterpack. Are you going to be online still after the short 5-minute break, and maybe afterwards too, so that you listen to the last presentation as well? So if the audience on both ends get some questions regarding Chaos or Winterpack or things that is coming up, so you have now time to figure out the questions. But 5-minute break, everyone. 5 minuutin tauko tässä kohtaa. Thank you so much for the presentations, both Chaos and Winterpack. No niin, tervehdys taas etäpuolelle ja myös salin puolelle. Huomasin, että mä tuolla huolettomana höpöttelin vaikka mitä ja unohdin kellon kokonaan. Elikkä nyt sitten palataan ohjelmaan. Mä nopeasti puhun tässä tämän oman slaidini, jotta me saadaan sitten vielä pääpuheenvuoro esille tästä kolmannesta osuudesta. Elikkä ihan lyhkäisesti tuosta datan tunnistamisen käyttöönsaaton prosesseista, mutta sitten meille tulee avoimen datan pohjalta uutta puheenvuoro, joka sitten päättää tämän ohjelmaosuuden ja sitten vapaata keskustelua. Pahoittelut tosissaan, unohduin tuonne höpöttelemään ja kello kävi. Elikkä ihan vaan johdatuksena oikeastaan seuraavaan ohjelmanumeroon ja puheenvuoroon, päättävään puheenvuoroon, että mallien ja prosessien merkityksestä. Eli meidän työhypoteesina on, että tällaiset mallit datalähteiden tunnistamiseen, datan kuvaamiseen ja toisaalta sitten prosessit, jotka tukevat sitä käyttöön saattamista, niin madaltaa kynnystä avata dataa. Tämä on niinku tavallaan meillä sellainen niinku työhypoteesi, johon perustetaan monia toimenpiteitä. Ja tietysti niinku tietoisuus liikkumisen digitaalisen kaksosen keskeisistä data-alueista helpottaa niiden lähteiden tunnistamista. Ihan yleisesti tällainen keskustelun ylläpito ja keskustelutilaisuuksien myös mahdollistaminen eri osapuolten välillä.
Sitten se, mistä Juhan puhui jo aikaisemmin, eli tämä malli tähän datan kuvaamiseen, se voi olla esimerkiksi metatietomalli tai sitten muut datan kuvaamisen sisällöt, niin nämä on tärkeitä asioita, koska niiden avulla siitä datasta, kun se on kuvattu oikein, niin sitä on helpompi käyttää. Sitten nämä datan käyttöön saattamisen prosessit, työvaiheet, vastuukysymykset. Nämä on kaikki sellaisia asioita, että jos yksittäinen toimija pohtii niitä kauhean pitkään, niin se kynnys rupeaa nousemaan siihen, että lähteekö sitä dataa avaamaan ylenpäätään. Eli mitä enemmän tällaista tukevaa prosessitietoa on saatavilla, jota voisin omassa toiminnassaan sopivalla hetkellä huomioida, niin uskomme, että se auttaa kaikkia osapuolia. Ja tokikin sitten tässä meidän Liidi2-hankkeessa se fokus on kaupungin ja yritysten yhteistyön tukemisessa, eli juurikin luodaan tällaisia tilaisuuksia siihen, että hedelmällistä keskustelua voidaan käydä, ja siinä on joku sisältö, jonka ympärillä sitä käydään. Mutta tämä nyt oikeastaan oli, this was actually an introductory speech about what means support opening up of data. And now I welcome on the stage Director of Business Development from the company Tinks, Mr. Moshe Gassit, please. And now I need to do some tricks, and just a moment, if I... Here it comes. Oh no. I already here. Like this, but yeah, it's perfect. Yes. Thank you. Why don't you come here and talk, because it might be very relevant for the topics that are being said now. So Tinks is about connecting IoTs for people, all right? We see it as our mission to have any IoT that is that has important data, like you are doing, to translate it and to make out of it useful information for the use of people. And as an appreciation to Forum Virium, because we like them very much, we took an existing working thing here in Helsinki, and we put it on a web app. Okay, and if you don't mind, I would appreciate if you could scan it here, because this could be very useful immediately. All right, and this is a map. You show the snowplow real-time mapping. Why? By the way, in Helsinki, I don't know if it's good news or bad news, but there is no snow. So there are no snowplow working. But in the island of Suona, Somalina, there is. So if you just go with the map to the island, you will see the snowplow there and what they did during the day. So you can see there in real time, if you just click on the truck picture, you can see at what time it was actually working last. And I think the last was a few minutes ago. All right. And you can see all the routes that they have cleaned during the day from 7 o'clock in the morning and later to now. All right. So this is actually working. And how did we come up with that? I like to tell very, very short stories. So we were talking to Aaron, okay? We had a Zoom call. He said, oh, today I had, it took me 1.5 hours to get to work, and normally it's 25 minutes. We said, why? Because of the snow, and I didn't know where things are, etc. And this is how the idea came up. We actually show on a map something that any citizen can take decision by looking at it, okay?
So we are not telling the citizen what to do, the citizen or the visitor. We are giving them useful information to make a decision, all right? So if you're coming, for example, from outside town into Helsinki, because I believe many people live in the outskirts, right? And come into the city to work, you can see what actually happened now, which is what you know you're doing. And there is already valuable data there from the city. It just has to be given as useful information for people. And then you look at it and say, oh, okay, the routes that I need are open now. So I can ride to work, I can drive to work by using them. If it's not yet, if you see that the snowplow is working now, you want to wait because there is a very big line of cars behind it normally, right? Waiting for it to finish the work. To say, maybe it's better to leave home in half an hour and not right now. And all that by just using an open data IoT of the snowplow. That's it. All right? So that's the idea. And we encourage you to use it because it's there, it's working, and it can be seen anytime, real time, for the city of Helsinki. It's not working? No, it looks good, it looks good. It's not it's not personal, you know. Yeah? Okay, I'll try to fix it if there is a problem. Anyway. So we're transforming data into information, and we all need real-time presence. 20 years ago, we started to understand that everybody needs to have, everything needs to have a presence online, right? We believe, and our philosophy is that everything needs to have real-time presence today. Because the way we're working, the way we live, the city life, etc., we need to have real-time presence. And we call it the Internet of Everything. So instead of Internet of Things, it's Internet of Everything that we believe needs to have this. And this is something that there is an abundance of data that we have. We actually, all of us, in every city in the world, we sit on mountains of data that is very important, is great, but it's not always shared with everybody for the use that could be usable every day, every minute, okay? So take in consideration, you know, the snowplows that we just seen. They have an IoT, we know what they do. They transmit information and we can capture it and show it. Let's think about the waste trucks, okay? Or anything else, any maintenance trucks that are moving in the city, police cars, micro-mobility. It could be bicycles, it could be anything that we want to use, and it's there. And we can make our decisions how to move in the city and how to do the best, I would say, decision for ourselves. We believe that a citizen and a visitor that can make good decisions for himself, it's best for the city. The city doesn't have to manage the people every day or every minute. It can give the information for people to manage themselves in a better way, and this will be in the huge benefit of the city. That's our philosophy. We hope you accept it. All right, so data is everywhere. It's generated by IoTs, but we have emotional problems about it normally, right? Because there is privacy issues, GDPR, complexity, trust, reaching the end user. We don't always know how to deal with it, or we don't want to deal with it, or we don't want to take the responsibility to deal with it, okay? The point is that what we want to do is to bring in a platform that can solve these complexities and issues. What we do is actually real-time IoT data network to provide accurate information for people, apps, autonomous devices. I mean, we can connect with everybody. It doesn't have to be on our platform. It could be on any platform, any city platform or anyone else. So it's not about come to my platform because I'm not getting anything out of it. That's not the point, okay? I'm not trying to track you or to do anything like that. And we will talk about it in a minute.
IoT data is being validated. Our patented system is live data validation. We study the data and we show the users if the data is real and you can use it right now. If we feel, if our system thinks that it's not validated, it will take it off the map. Okay, it could be a parking, it could be a bike, it could be something that is not behaving as expected, and then we will not give it as valid data for the users, and that's part of what we offer. Yeah, so demand, what are we doing? So a few stories, what are we doing now? So clean air dynamic routing, what does it mean? This is going to start now in Westminster in London. Okay, they're going to launch it, I believe, in February. And by the way, I think I told it to Forum Virium and whoever is from the city here. They complimented Helsinki as a very smart city. Okay, we showed them what we did and say we think that we are the smartest, but Helsinki is very smart. And there is a big compliment from the city of London. So. What do? We say we want to go from A to B, and based on the IoTs of air sensors, we can show which route has better air. So we can show three routes, the red, the orange, and the green, and you can make the decision what you want to do this morning. Are you in a hurry? Do you want to bike? Do you want to go through a better air? This can be provided. Why? Because the sensors are there. The sensors are measuring the air. We can take it very easily and make out of it something that is usable for that. It's not us, it's the city can do it. The city of Westminster is encouraging people to walk more rather than take the car. And this is one of their, I would say, contributions to their people to do that. So this is already working, and we are starting to do it also with other cities in Europe. And it's going to be Europe-wide, we hope, very soon. Off-street parking, any parking that underground parking, let's say in the cities, we can show in each one how many places are available, how many places for people that have disabilities are available, for example. You know, we can make out of it different sets of data on just on your phone. I mean, that's it. And why is it good? Because if you're coming from outside the city and you want to park and you know you have to go somewhere, you know exactly where there is available parking. You don't have to start looking where it is and why. So less less time to the parking. You know, you're less less nervous about it, and you're saving on CO2 emissions. Think about it. Millions of kilometers can be saved just by giving this data to people, and they know 30 minutes before or even 20 minutes before they get to the city where there is parking, so they go directly there and they don't have to do extra 15 kilometers in the city just to find the available parking, just by opening the data and showing it to them. All right, EV charging, same thing. Show all the EV charges, all of the EV charges that are available. People will drive less, to go there. They will have less less kilometers to go, and they will be happier. This about a short time rent. We're talking about scooters, bikes, and car share, and they can do it. And I will touch on mobility in a minute. There is also possibility for when will the bus come. Okay, so it's very cold here outside, and you want to know where the bus comes. You can see today on the bus stops here, right, that there is a screen. But why go and freeze all the way to the station? Press on the station and see in how many minutes all the lines that are in this station will come. You can show it. This will come in 5 minutes, this in four, this in 10, etc. And you can manage your day or your trip to the bus. We can also show if the bus is full or not. We don't have to count people, and we don't have to take any picture. In most buses today, there is a little secret, there is a weight sensor. Okay? Just open the weight sensor
and the buses will show is red, green, or orange. And we will know, I'm not going to take this bus, I'm going to take the next one. Okay, if it's too crowded, for example. So I'm just showing different small things that if you open this, the data, okay, it can be transmitted to people on their mobile phones in a very, very friendly and real-time way, validated and very private, okay? Real-time mobility, what we said was, for example, for someone who's coming outside of the city, we can show if the data is open, we can show the entrances to the city, if they are crowded or not, if there is a congestion in some places, and people can find other ways maybe to go in. Then he can go to the parking, and then near the parking find the scooter or the bike that he wants to take to the next meeting, or the car share or the bus, etc. We're not telling him ride to there, take 2 minutes and go to this, and we're not telling people what to do. We're giving them information so that they can make good decisions how to do it for themselves, just by opening the data. That's the point. Another point that can be done is to put, by the way, all the information that I said are multi-layer on the same map, and you can open and close them all the time, okay? So if it's the snow or the parking or the micromobility or anything else, there is a little menu that anyone can highlight or close. Safe zone mapping. We can determine together with the city about what are safe zones. For example, if a certain zone has Wi-Fi, lighting, and we can also show the police cars around it, okay? So we can determine it and say in green, this is a safe zone, because someone who's there can have connection, it has the right lighting, and there is help if you need, or it is relatively secure or fantastically secure. So everything can be done by, again, using these this information. I just talked about the clean air routing. I think it's very exciting because there are so many sensors of air quality, all around the continent that can be actually used for people to make a decision how to walk and what to do. So privacy and anonymity, very important. We are what we do is 150% GDPR compliant, because we don't gather data of people that are using it. We don't care who is doing that. So there is nothing that we gather as information, what they're doing, how, etc. We just have the map there. It's a web app. Could be also any application that any city chooses, and people use it without us having any information about them. Zero. Okay. The data that we use is to learn how things are working in order to make sure that we can validate it, but not what people are doing. Okay, that's the point. That's very important. Multiple data sources, so we can add whatever we want to the map and make sure that people can use it. The trust issue is very, very important. So this is the validated data that is there, and it's in real time. It is user-centric. It's about, what I need from that. And we work as a simple software as a service model for the stakeholders. That's it. That's what we do. By the way, the question that you were asked about how you get the information to people, that's exactly the point. I think that could be some kind of connection between the APIs that you can provide and then how people can use it in a proper way immediately. So I can be contacted, okay, through Forum Virium, okay? I have my, there are some of the brochures that we have here about our company with my contact, and I'm happy to answer any question and hopefully also to be moving on with the project here. Thank you very much. Thank you very much.
Nyt varmaan avoin keskustelu sitten. Do we have any questions to Moshe at this point? There we have two, but let's start with the yellow shirt lady. Thank you for the great presentation. Out of privacy, how do you get feedback for the usage of the service itself, like the web application, or how they are using it? Because that sort of information is kind of important to you so that you can, you know, develop your product further. The only thing that we will know is if people said, I want to go from A to B. That's it. Not about who is doing that. Okay? And that's not what I'm asking. For example, Google collects information about the behavior within the web application. Right. Do you do the same? No, absolutely not. Okay. So how do you develop your service if you don't know anything about the users? We develop the service based on what our counterpart, let's say the city in this case, wants to share with the citizens. Okay, we can know how many people are using it. Yes, we can know how many people are pressing on the bus stop to know when the bus is coming, but not anything about the people. We are not tracking them. Google does it for its own business model, right? Because they want to give you the advertisement that you want to consume, but we are not there at all. We are just showing open data as information. Yes, we know how many people are there using it, but not more than that. And we don't think we should know more than that. Is that the answer? Okay. Look, I think the feedback we can have. One of the things that we were actually thinking, if we do it in a way that people will send feedback to us, okay, on that. Again, we don't want to do that because we don't want to start opening the privacy issue to a question mark. Mm. Yeah. Another thing. So you have automated, if I understood correctly, you have probably automated the pseudonymization as a machine. Yeah. Yeah, in the background. Right. Okay, which means that you actually need to have the original data first before you can, you know, produce that, you know, pseudonymized data sets out of there. It's actually, it's at this stage of our development, it's a matter of a day or two until everything can be shown. Because the protocols that the IoTs are transmitting their data mm-hmm. are known and can be translated into that very quickly. So it's not about a long time to process the data, etc. The protocols are there and we know how to do it. Okay. Where is your company located? In Israel, in Tel Aviv. Okay, that's what I thought. Yeah. Thank you. All right. Yes, sir. And then we had a second question here. You mentioned that validation is kind of core part of the right. What you do. Could you maybe open the parentheses a bit? Okay. the point is, first of all, I'm not the technical guy here. Mm-hmm. Okay, I'm more of the market opener, etc. But it is basing itself on the obvious. Okay, on understanding how this is working. So, for example, if a parking that we know that every day at 10 o'clock is packed and all of a sudden shows that there is a lot of space, we question it, the system questions it, okay? And then it will say something is wrong here, either technically or someone is doing, you know, a little game here with the data. That's also possible. So it's about learning those things that are open to us to make sure that they behave in a way that we can validate. Yeah. Don't kill me technically. I cannot do that. The PhDs in mathematics, you know? No, it's not a technical question. If you can open up the business model, who is paying for this? So
thank you for the question. I was waiting for it. The main thing in the future will be businesses. Okay, we want businesses to be part of this ecosystem, all right, and to take advantage of the information. We have some solutions for businesses, also for forecasting, you know, and stuff like that. But the businesses also need to know the EV chargers around them and the parkings, etc. So it all becomes part of that. And cities should love businesses because they pay taxes, okay? And they need to thrive in the city. So there is a model of payment there, okay? And with the cities, we offer several solutions for free, and then some contribution for running the data. But this is not where the money making is. It will be more on the business side. Yeah. Hi, thanks for the presentation. It was interesting. Thank you for listening. Yeah. So did I understood correctly that you produce IoT devices and then a platform? No. Just the platform. Just the platform. We use existing IoT data. Yeah. Oh, okay. We don't deploy IoTs. Okay, good. Okay, that was all. Yeah. All thanks. Right. Look, just to give you an idea, again, it's taking that point and giving a context to it. When we started with the city of Westminster, I'm not going to say how many sensors for air quality they have, but now they're putting 1,000 more. Okay, why? Because they see the benefit. So deploying IoTs is a different thing, and there are many companies, excellent companies in the market doing that. But that's what we do is actually okay. Open it up, and this is what we can do for that. You want me to finish? No, I just raised my thumb. Thank you. Thank you very good much. Questions and good answers as well. Do you have in the audience still, and now concerning everything we have talked today, any questions or ideas? I thank you very much for the lively discussion and good questions. And then I look at, yes, Raimo, please, Johan, but Johan just slipped away, so to the main. This is good advertising for my skills in this field in which I work. Yes, this would be now the slide without the link. Good one, yeah. But we actually, to conclude this event, we would like to tell you that the data set that Johan was telling you about from the hackathon, Stara has now published it, and it is in the HRI, and now I'm looking at Tania and Hami. It is already there, yes. And in Johan's presentation, you had the link, and also now in the chat. So it contains the maintenance vehicle's route and work phase information from a certain period of time from January 21. So this is like a sneak peek into the wonders that might come from opening up the production data. So you can go there, have a look, and please give a feedback and be in contact to show, is it interesting? And this is a part of, as Johan mentioned, also that this is a part of Stara's longer period planning that they will then eventually open up the data more and more. So this is an important opening. But with this good news, I think I would conclude the program part, and now you are free to discuss and ask questions and whatever you wish.
and maybe we say something here at this point also together. Or not, just in 15 minutes, yeah. Well, there is someone who is, yeah. Everyone is packing their things or not. Starving for coffee. But here you have one more time, if you're still figuring out if you would have some questions left. We still have time, so that is an option too. And it's not strict to cut it, like to close it at 6 p.m. so we can still be here after that. On my behalf, I would wish to thank the audience. Thank you for your questions. Thank you for the presenters. Excellent, excellent speeches. I'm so happy that you came. And of course, HRI organization and you three to make this happen and possible. Thank you.